Morjesta pitkistä aikaa. Nyt ollaan jo syyskuun puolella 4. päivä ja rupeaa olemaan jo vähän syksy tuntua. Aika vilakkaa on. Käytiin eilen heittämässä harvat verkot illalla, kun pääsin töistä. Kahautaan, josko meillä olisi ottaa sinne uin. Ei ole vähän aikaa pyydettykään harvoilla verkolla. Liittymen luonta, mikä on bensatankissa kiinni, niin rupesi kiristämään, niin murtu se saakeli tökki, mikä tulee letku sisälle. Niin jumala, ton vastatuuli on, niin onneksi sitten toimi sille, että sai kato ahventulle. Tää ei ole kyllä ihan kohdekala. sain työnnettyä sen letku suoraan tuonne bensakannulle. Bensatankki toimi silleen. Niin muuten olisi mennyt soutu hommiksi. Onneksi ei mennyt. Mitäs näitä pikkuahvinia nyt on jäänyt? Tämähän on ihan... Kato, siellähän jytkytty. Onkohan se tuo, mikä tullut vai? Tuossa joku on. Onko se laa? Ei kun ahve se on. Onko se se, mikä tuntuu vai? Irtos se isompi ahve. Voi vitsi. Kato, on siellä joku isompi ahve tulossa. Se on jo ihan otettava köllikki. Miten tähän on nyt jäänyt näin paljon näitä mini-ahvenia? Johan on jännä. Suustaa kiinni. Tähän on lisää niitä pieniä. Kulten. No niin. Mulla on sateenvarja tässä tuulen suojana, mutta se vetää koko ajan. Ottava pisku haavan lehti, kun tuottaa tänne. Ja talvi vasta tulossa. Se on kyllä Lotta sun ekaa talvi. Mitä haukkuu? Ei ole lankkeja. On siellä yksi. Isompaa vaan. Herranen aika. Oliks nää nyt sillä uudella paikalla? Tää rupee ole aika lähellä sitä vanhaa. Ja lisää ne. Tuo ei oo kyllä enää. Näiköhän matikka vai rapu? Oisko säynä? Eikö se on heine? Ja lisää tulee. Tämähän on ahven paikka. Nämä on ihan kunnon kokoisia. Oh.
On kyllä. Tämähän oli ihan onnistunut. Koittu. Rapuja eilen illalla syötiin tuossa Anna kanssa. Tai syötiin. Sinä söit monta sieltä. Minä söin 4 rapua, tai 4 ravua pyrstöt, ja yhdeltä söin vain sakset, ja sit meni hermo. Minä en kerta kaikkia minä en osso. Tonkia niistä sitä syömistä. En sitten syönyt enempää. No niin. Nyt hiljaa. Siinähän oli semmonen ahven rypäs oikein. 3 isoa köllikkiä. Neljä. Se on lokki. No kun ei pitkään aikaa oo päässyt. Joo, lämmintä on varmaan se 7-8 astetta. Talvi tullu, kohta sua hakuhaverkot järry. Kyllä mä ootin sitä. Ja linnun metästys alkaa 6 yö päästä. 10. päivä. Aurinko. Ei kiitellillä on loppu. Yksi loppu. Aina yrittää ennet. Pikku ahventa tuli. Eikä ku kuore. Oi. Kuore. Nelli, mikä tuli? Heti haisee enää. Hait kuule harvoista verkoista jo kuore. Nyt syvenee kyllä jo. Paikka kun tullut niin pystysuoraan. Oho. Siia jöllik. Näyttää ihan isolta muikulta. Siia jöllik. Aika hyvä saali. 4 ahventa ja 1 siika. 105. Lasken Nelli loppu. Ani jos jää nyt sinne saareen tai tuijottelet. Saareen nyt mennä. Kerranhan sä meinas hypätä, kun saari oli lähellä. Minä lähden tuonne, minä veneessä. Joo, sehän oli ihan antoisa. Antoisa verkkoreissu. Tuli. Nostat sen. 1, 2, 3, 4 hirmusta ahventa. Ja 1 hyvä kokoinen siika. Oikein hyvä reissu. Myö tuota... Lähetään nyt muikkuverkoille. Niin tuota, ei siinä mitään. Kiva kun katoitte taas ja katsotaan millä vehkellä kalastetaan seuraava kerran. Ei muuta kuin moikka!